No niin, herra Viikinke-podcast ja Miro Mäkelä. Siinä mentiin vähän pidemmän kaavan mukaan. Ei ollut ihan 60 minuuttia. Jatkoerä ei välttämättä ihan toivottu, mutta sieltä tarvittava täppä. Oliko ihan oma pelikirja mukaan vai vieläkö jää paljonkin parannettu? No ihan ennen kaikkea haluan sanoa, että kaikki kunnia Tiikereille, että pelasivat hyvän peli tänään, pelasivat hyvän peli eilen ja tiedettiin, että ei tule mikään lämpihuuto juttu tästä sarjasta, jos halutaan kolme tähtää ottaa. Mutta vastaus kysymykseen ei kyllä mennyt meidän käsikirjoituksen mukaan, että ekas erässä oltiin taas tosi varovaisia. Tehtiin pari uunia siihen joo ja sitten tokas erässä niin päästiin 3-0 johtoon ja tosi paljon puhuttu, että Tiikerit on hurmosjengi ja mä oon itsekin sen hurmoksen täällä aika monta kertaa kokenut, mutta ei saatu sitä kuriin tietyllä tavalla riittävän ajoissa. Okei, sitten aikalisen jälkeen niin mun mielestä parannettiin ja oli siinä sitten 3-0 lopussa. Toki Tiikereillekin jotain tontteja, mutta oli paikkoja tehdä meilläkin ja jatkoajalla meillä oli sitten niin kuin todella monta mallintekon paikkaa, mistä pitäisi tehdä. Ei mennyt ottelusuunnitelman mukaan, mutta voittoi kai tässä kerran. Kyllä, se on aivan sama. Onko se 6-0 vai 4-3, kunhan se tappa sieltä tulee. Tästä varmaan jää parannettava ja vielä keskiviikkoon. Siinä varmaan kalpoja tarvii miettiä, että kalisutellaan vielä lisää. Lähteekö silloin samanlaista vai tuleeko vielä jänis hatusta ja keksitään jotain uutta? No, katsotaan, että niin kuin taisin eilenkin sanoa, että en mä ihan kaikkea viitti kertoa. Osa lähtee. Mitä kone on hatussa, mutta niin kuin sanoin, niin ei ollut meidän suunnitelmien mukainen tänään muuta kuin tuo voitto, että me pystytään parantamaan ihan hirveästi meidän pelaamista. Ja tavoitteena on keskiviikko saada sarjan paras peli. Joo, hienoa. Hei, kiitos Miro, onnittelut voitosta ja keskiviikkoa tsemppiä. Jes, kiitos paljon.